Eli aluksi leikataan 150 grammaa margariinia. Sitten laitetaan se mikroon niin, että se on ihan sulaa se joka puolella. Laittakaa toi uuni päälle, ettei se unohdu sitten. Eli 175 astetta. Sitten kaadetaan ne vähän isompaan kulhoon. Ja nyt 3 desilitraa sokeria tänne sulaneen rasvan joukkoon. Ja sitten sekoitetaan ne yhteen. Ja sitten sekaan 1,5 desiä vehnäjauhoja. Ja sitten vaihteeksi sekoitetaan. Sitten rikotaan 2 kananmunaa sinne sekaan, vaikka lasin kautta, niin sieltä saa helposti, jos menee niitä kuoria vahingossa. Ja kaadetaan taikinaan. Ja sitten sekoitetaan taas. Sitten 1-2 teelusikallista vaniljasokeria me laitetaan tänne 1,5. Ja sekoitetaan. Sitten 4 ruokalusikallista kaakaojauhetta. Jos sekoitetaan. Sitten vielä pieni ripaus suolaa. Sitten vaan kaadetaan toi taikina tohon pirkkavuokaan. Ja sitten ton taikina saa leviteltyä helpoiten tuolla nuolialla tohon vuokaan. Sitten vaan kun uuni on valmis, niin sitten laitetaan toi pirkkavuoka toi mutaka uuniin. Sitten 20-30 minuuttia, me laitetaan sinne 25. Ja sitten kun se on valmis, niin sitten pois. Annetaan sen jäähtyä, että sitten sen on hyvä leikata, ettei se ole sellaista mössöä, kun sitä yritetään leikata. Sitten kun se on jäähtynyt, niin siihen päälle tollasta tomusokeria ripotellaan. Sitten leikataan tästä sopivan kokoiset siivut.